Janne, miten tuo Euroopan keskuspankin päätös näkyy ja tuntuu siellä Kreikassa? Ei oikeastaan vielä millään tavalla, koska se ilmoitus tuli tuossa ihan vähän aikaa sitten, ei ole ehditty reagoida. Mutta pankeille se tietysti tarkoittaa, että heillä säilyy täällä jonkinlainen elämänlanka. Pankit kumminkin ilmoittivat, että ne ovat kiinni ainakin huomenna ja ylihuomenna ja tuo 60 euron nostoraja per kortti per päivä säilyy. Ja kyllähän täällä edelleen, kun tuolla kadulla kävelee, niin siellä missä on pankkiautomaatti, niin siellä on aina hirvittävät jonot. Joo, tässä on vähän jonkinlainen protesti haluaa, ilmeisesti suuttunut johonkin talouden politiikkaan tässä. No, minkälaisia kommentteja tai reaktioita siellä on ollut siitä, että Kreikan pääministeri ryhtyy huomenna uudestaan neuvottelemaan lainaohjelmasta? No, kaikki Kreikan puoluejohtajat olivat tänään presidentin luona yli 6 tuntia koolle, kun tulivat ulos sieltä. Niin kaikki antoivat ilmoituksen siitä, että täysin tukevat Tsiprasia, kun hän matkustaa huomenna tuonne tapaamaan eurovaltiovalainministeriä. Ja antavat tukensa myös sille, että Tsipras voi ruveta neuvottelemaan, ainakin yrittää neuvotella noista leikkauksista Kreikan lainoihin. No, mitä vaikutusta sillä uskotaan olevan, että Kreikka vaihtoi tänään valtiovarainministeriä? No mä yritän saada tämän Rooman tästä sivuun tässä samalla ja kerron, että Varoufakis oli, hän tähän vihattiin, mutta tämä nykyinen ministeri on sellainen, että hänet tunnetaan Brysselissä, hän johti näitä Kreikan lainaneuvotteluja ja hän edustaa Syrizan vasentalaitaa, mutta toisaalta hänet valittiin varmasti juuri sen takia, että kun jossain vaiheessa hallitus joutui näitä myönnytyksiä tekemään, niin hän pystyy sitten Syrizan vasenta laitaa täällä sitten taivuttelemaan näiden myönnytysten taakse. No, haasteellisesta tilanteesta huolimatta, Janne, niin pystyykö kertomaan sen, että... Joo, miten... tämä on hieman haasteellinen ja kertoo näistä tunnelmista. No, mitä siellä on suhtauduttu siihen vielä, että ei-äänet voittivat eilisessä kansanäänestyksessä, tai ei-kanta? No, ei kannata tietysti voittia. Tässä on yksi tällainen radikaali fani, joka yrittää saada viestinsä läpi Eurooppaan. Tietysti kieli on vähän hankala, että Suomessa tätä ei kauhean paljon ymmärretä, että ehkä hän väärälle kameralle tässä nyt propagoi, mutta tietysti tähän ei muuta tässä oikeastaan taloudellisesti tilannetta vielä kauheasti yhtään mihinkään, eli tämä raju elämä täällä kyllä vielä jatkuu. Kiitos, Janne. Otapa selvää, mitä rouvalla oli asiaa, niin tiedetään, miksi hän näin innokkaasti halusi Suomen televisioon, mutta jatketaan me Kreikalla vielä.